Jos tämä sallitaan, niin. mikä on seuraava? Juuri tämä. Hei Sari, kerro, kun sä olet siis olet edelleen ravintolalla töissä. En ole, kun olen opiskelija tällä hetkellä. Joo. Me tehtiin konkurssi sillä ravintolalla. Joo. Eli sulla oli oma ravintola. Kyllä. Joo. Ja miten sä niin kuin yksityishenkilönä plus sitten yrittäjänä navigoit sitä aikaa läpi siinä, kun se koronapassi oli voimassa? No musta tuntuu, että niin kun se alkoi se uutisointi koko koronasta ja rokottamisista ympäri maailman, niin ensinnäkin niin itsellä soi hälytyskellot päässä, koska niin jos on pakko, niin se on aina semmoinen no-no, koska ihminen tekee sydämestä asioita tai sydämettä mun laskuopilla. Ja sitten me avattiin, niin kuin meillä oli jo vanha ravintola ja me avattiin uusi just siinä ennen kuin nämä koronahässäkät alkoi. Ja ensimmäinen oli niin kuin sitten uuteen vuoteen oltiin satsattu ja tilattu ruokaa ja juomaa ja sitten tuleekin yhtäkkiä vuorokautta aikaisemmin, että teidän pitää sulkea kello 18 ja kello 17 loppuu anniskelu. Ja sulla on takahuoneessa 9 tonnia tavaraa silleen, että hei, nämä menee roskiin. Me juodaan juhannuksenakin vielä niitä alkoholeja, jos me ollaan niin vaan kello 17 asti auki. Mutta sitten me ruvettiin niin kuin miettimään tämmöistä käänteispsykologiaa siinä, että me niin kuin asiakkaillekin sanottiin, että no mutta hei, kato, voidaan yhdessä lähteä sitten sen jälkeen alkoon ostaa sitä viinaa, koska siellä se korona ei tartu eikä hyppää niin kuin sieltä hyllystä. Mutta sieltä voi käydä ostaa edes kuumpat kello 18 jälkeenkin vielä. Ja sitten jengi rupesi itsekin ajattelemaan, että eihän tässä ole mitään järkeä. Ja sitten oli semmoisia muutamia tyyppejä, jotka rupesivat järjestelemään konvoita Helsinkiin ja sitten avoinna normaalisti kampanja ravintoloille ja maahan oli heti silleen, että all in taas. Ja totta kai yhtiökumppanilta kysyin luvan sitten, että saanko osallistua ja se vaan sanoi, että no, jos otat sen kaiken vastaan, niin ei kun vaan. Mä sitten joo, kyllä tänne mahtuu, että repussa on pohjaton luukku pohjassa, että ilman muuta mukaan siihen. Ja se avoinna normaalisti kampanjahan oli juurikin passillista ja rokoteaikaa. Ja olisi pitänyt kello 21 sulkea ravintola ja 20 lopettaa anniskelu. Alkoi ei toki olisi sitten enää ehditty, mutta päätettiin sitten olla mukana siinä. Ja Etelä-Suomessa oli paljonkin siinä ravintoloita mukana ja poliisit meillä kävi perjantaina ja lauantaina ja meillä oli portsari töissä ja ihan anniskelulainsäädännön puutteessa muuten mentiin. Ja mitä yliopistokavereilta ja lakimiehiltä kysyin, niin se, että sun pitää sulkea ravintola ja lopettaa anniskelu, niin siinä ei ollut mitään niin kuin avin näkökulmasta toimivaltaa toimia, koska takana oli perustuslaki ja valiokunta. Ja mä nojasin siihen ja totesin, että no jos se poliisi tulee, niin kyllä ne sulkee meidät, jos heillä olisi siihen toimivaltaa. Ja heiltäkään ei löytynyt toimivaltaa. Mutta sitten poliisipartio kertoi, että jos laitat aikaisemmin kiinni, niin ehkä sanktiot ovat pienemmät. Ja sitten mä olin siinä, että niin kuin yhdenvertaisuuslaki, kun tässä maassa onkin, niin ei muuten ole siinäkään tapauksessa, että rikot anniskelulakia, vaikka et oikeasti edes riko, vaan rikot vain tartuntatautilakia. Että tämähän onkin niin kuin melko mielenkiintoinen. No sitten tietysti avi pyyteli selvityksiä seuraavalla viikolla ja niitä sitten annettiin lakimiesten ja muiden toimesta ja makseltiin niistä ihan niin kuin rahalla isoja summia. Ja päätöstä ei sitten ruvennut kuulumaan ja 3 viikkoa oltiin sitten kiinni, emme saanut edes takeawayta järjestää. Ja muut sitten, jotka osallistuivat tähän avoinna normaalisti kampanjaan muualla Suomessa, niin he saivat vain 2 viikkoa tästä. Et tosi yhdenvertaisia oltiin siihenkin nähden. Ja sitten kun vietiin tämä valitus niin kuin loppuun asti, niin sieltä ei kuulunut päätöksiä, vaikka laki sanoo, että sun pitää tietyssä ajassa tehdä hallinto-oikeuksissa päätöksiä valituksista, niin me vedimme yrityksen sitten konkurssiin, että on pakko antaa se päätös, koska konkurssipesää ei voi realisoida lakitoimisto eteenpäin, jos siellä on oikeuskeissi takana, niin se oli pakko antaa. Ja mehän saatiin lopulta sitten päätös, että se oli täysin laiton tuomio avilta niin kuin meidän suhteen ravintolayrittäjille. Että ne ei olisi saanut meitä sulkea eikä antaa sanktioita. Mutta silti me saatiin Ilta-Sanomiin ja Karjalaiseen joka paikkaan mainos, että kuinka paha on kyläpaari tuolla Itä-Suomessa ollut ja ollut auki. Eli avi oli teidän puolella tässä hommassa? Ei, kun avi oli meitä vastaan. Avi antoi sanktiot, mutta heille ei ollut toimivaltaa. Mutta se tuli siis niin kuin hallinto-oikeuden mukaan. Kyllä. Avi oli väärässä? Kyllä, juuri näin. Ja saatte sitten nyt mitään korvauksia sieltä sitten? Ei saada, koska Niinistö on allekirjoittanut 21 lakimuutoksen, että valtio ei ole korvausvelvollinen, vaikka kyseessä on täysin kokeellinen rokotus. Ja kun tehdään, että niitä asiakkailta vaatinut sitä passia, ei. Että olisi voinut pitää sitä enemmän auki. Siis onhan tämä nyt hyvänen aika, että täällä niinku yrittäjä pistää itsensä likoon tuolla, ei halua syrjiä asiakkaita
ja firma menee lopulta Eikä konkurssiin. me Ja saadakaan syrjiä. Sehän on niin, kielletty. just. Mutta Eikä meitä saa yritettiin. syrjiä. Niin. Ja sitten oikeus määrää sen, että avi toimi väärin. Ja sitten täällä on presidentti säätänyt lain, että ei saa valtio ei joudu maksamaan korvauksia. Tämä on ihan väärinpäin tämä homma. Kyllä. Niin on. Ja